tervetuloa tänne ennakkohaastatteluun. Tänään meillä on haastattelussa ankkureitten pomputtaja Mikael Penninkangas. Viime pelistä tuli harmittava tappio, mutta ei puhuta siitä tällä kertaa se enempää. Tänään on vastassa Kossu tuolla Kosken korvalla, niin millä fiiliksellä lähdet oikein pelaamaan? No totta kai lähdetään hyvillä fiiliksellä nyt pelaamaan, että Imatra-pelissäkin meillä oli niinku hyviä asioita, mutta sitten kuitenkaan ei saatu tai ei oltu niillä kriittisillä hetkillä sitten kuitenkaan tarpeeksi kovia, ja sitten kotiuttamiseen pitää kyllä tänäänkin panostaa enemmän. Et niillä eväillä kyllä sitten varmaan kairataan. Te olette monta kertaa jo Kossua vastaan pelannut hallissa ja jopa ulkona, niin minkälainen vastustu oikein on? No, kyllähän sanomattakin selvää, että kyseessä on meidän yksi päävastustaja, ja kyllä Kossu on kova, ja kyllä meidän pitää pistää parasta pöytää, jos me mennään tänään voittaa. Mitkä on ne päätavoitteet tähän otteluun, että saataisiin ne 3 pistettä tänne tuotua, varsinkin kun tämä on semmoinen päävastustaja, tämä Kossu? No, kyllä mä näkisin niin, että kyllä meidän pitää lähteä rakentamaan sitä peliä niin kuin tilanne kerrallaan, että meillä pitää olla pomput ruudussa ja sitten laadukkaita kotiutuksia, että me saadaan sitten sitä kautta voitettua jaksoja. No, tuosta pompusta puheen ollen, että viime kaudella hirveästi pomppua oli, mutta tällä kaudella se on ollut ruudussa ja se on hyvin toiminut, niin kerros vähän tuosta, onko paljon reenattu talvella ja näin? No joo, mä oon sitä joskus aikaisemmin 2 vuotta sitten lyönyt ja mä ajattelin, että koitetaan nyt tosissaan ajaa sitä pomppua sisään, niin talvella oikeastaan varmaan 80% löi aina kaikki toistot, niin kun oli verkolla, niin pomppua. Ja nyt se on lähtenyt hyvin liikkeelle ja toivottavasti jatkuu samalla lailla. Tsemppiä peli. Joo, kiitos.